nyt täällä Suomessa on kello 7 illalla. Täällä kello on 9 aamulla. Mä oon niin kateellinen, koska, tai tavallaan en, koska mä ootan viikonloppua, mutta niin kuin silleen, jotenkin mä oon enemmän aamuihminen. Joo, samoin. Mutta hei, tosiaan, meillä on tänään Goya True Crimen kanssa yhteislive. Tämä on meidän ensimmäinen yhteislive, eli siis me ei olla kumpikaan teknisesti mitenkään sellaisia velhoja, että tässä saattaa tulla jotain päällehuutelua. Äänet ei välttämättä kuulu, kuva saattaa mennä välillä jumiin. Me eilen testattiin tätä ja se oli aikamoista komediaa. Pahoittelut jo etukäteen. Ja me käydään tässä läpi jotain sellaisia niin kuin kysymyksiä, mitä mulle ainakin on tullut usein teiltä livessä. Eli ei siis lueta nyt tässä ainakaan alussa näitä kommentteja, mutta voitte keskenään ne keskustella siellä, mitä haluatte. Ja todennäköisesti lopussa sitten vasta otetaan kommenttien kautta jotain kysymyksiä, mitä ikinä sieltä tuleekaan. Joo. Ja jos niille, jotka ei tiedä, niin tässä on Goya True Crime. Tervetuloa. Joo, ja mun oikein nimihän on siis Arvi. Just näin. Toinen nimi on Goya. Monet sanoo mua niin kuin Goyaksi. Mulla on ihan sikana kaikkia eri nimiä jotenkin. Niin kuin kaikkia kutsumanimiä, joten se ei käy. No hyvä. Mun kutsuman nimi on Pini, jos joku ei vielä. En mä varmaan sanonut sitä, koska kaikki kutsuu mua Pini ja Mariksi mun tubessa, mutta mun lähimmät ystävät ja perheenjäsenet kutsuu mua Piniksi. Oh, se jotenkin. Mutta eiköhän noin lähdetä tästä näin, ja mulla on ensimmäinen kysymys Arville, eli siis kuinka kauan sä oot ollut kiinnostunut True Crimeista, ja mikä sai sut alun perin kiinnostumaan tästä oudosta aiheesta? Ihan varmaan alun perin mun eno. Mun eno on niinku, sitä ei voi niinku sanoin kuvailla, että sana true crime funny ei riitä. Se on semmonen niinku, että jos sä kysyt siltä, että mikä oli Ted Bundyn kengän numero, milloin, mihin kellon aikaan Jeffrey Dahmer otettiin kiinni, niin se tietää kaikki. Siis se on niinku, ja se on perustanut näitä ihan ekoja jotakin. Niin kuin Facebookin niitä True Crime Suomi-ryhmiä, myös englanninkielisiä. Ja se vähän niin kuin tutustutti mut siihen, kun mua kiinnosti lukiossa psykopatia ja psykologia. Mä kirjoitin sen. Säkin sanoit teille, että sä kirjoitit ton pitkän psykologian. Niin mua kiinnosti jotenkin ehkä se. Ja sitten mä niin kuin näin YouTubessa jotakin tämmöisiä niin psykopatiasta kertovia videoita. Ja mä vähän niinku siitä lähdin silleen niinku katsoin niitä videoita. Sitten mä kävin sen kokemusasiantuntijakoulutuksen ja meille sanottiin siellä, että kannattaa näkyä somessa. Ja koska mä en osaa kirjoittaa, niin kuin kaikki tietää, enkä lukea, mutta mä osaan puhua. Niin mä mietin, että mä en jaksa Instagramia, koska siellä joutuu näpyttämään, mä en kestä sitä. Mä en tiedä mitään ärsyttävämpää kuin WhatsApp-viestien tai Instagram sen. Se näppyttäminen. Mä monesti laitan vaan ääniviestin suosiolla. Niin sitten mietin, että YouTube voisi olla hyvä. Ja mun kanava oli ensin niin Goya KAT, eli kokemusasiantuntija. Mutta sitten mulla tuli semmoinen identiteettikriisi sen kanssa, että siis se menestyi aluksi aika hyvin, että ihmisiä kiinnosti ne semmoiset niin päihderiippuvuuteen liittyvät videot ja muut. Mutta mulla tuli identiteettikriisi, että mä en halua koko ajan puhua niin omissa itseäni liittyvistä asioista. Ja silleen, pitäisikö mun tulla vähän lähemmäs, kun joku sanoi, että mun ääni kuuluu huonosti. Joo. Kuuluu nyt paremmin. Se vissiin ottaa tuota alhaalta tuon. Mä en uskalla koskaan enää tuohon Samarin hökötykseen. Arvi, ääntä kovemmalle. Tuleeko täältä? Arvin puhelin siis tekee sitä, että se niin kun ääni tulee silleen aalloissa, että se tulee välillä kovempaa ja välillä hiljaisempaa, ja sille ei valitettavasti voi nyt mitään, mutta mä yritän pysyä hiljaa, että te kuulette, mitä Arvi sanoo. Mä koitan niin kun puhua tasaisen lujaa, olla vähän lähempänä tätä. Mä en tiedä, missä johtuu. Joo. Se, tai kun se näytti mulle äsken tuolta, ja tää on aina tätä, että kun sä alat niin kun
nyttenkin, niin kun mä koitan laittaa sitä isommalle, niin se näyttää sen mikin niin kuin puhelun äänen, mutta se vaan vilahtaa siinä silleen raivostuttavasti. Ja mä en hirveänä viittis alkaa näplään noita asetuksia. Jatketaan. Joo. Kuunteliko sä eilen sen meidän liveen niin kuin läpi about, että millä se kuulosti se ääni? Mä sanoin sulle jo eilen, että se ääni vähän menee tolleen hassusti, että se välillä vaimenee ja välillä se kuuluu kovempaa, mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin sille ei nyt vaan valitettavasti voi mitään. Joo, ja sitten kun tämä on eka live oikeastikin, minkä mä teen tällä puhelimella, niin sitten se, mulla tuli identiteettikriisi sen mun kokemusasiantuntijakanavan kanssa. Mä mietin, että mä en halua koko ajan puhua mun omista jotenkin traumoista tai semmoisista jotenkin näin. Ja mä tein ihan semmoisen videonkin, että mitä mä teen tällä kanavalla. Ja mä katsoin siihen aikaan sellaista tubettajaa kuin Christina Randall. Ja se oli entinen vanki ja entinen vähän niin kuin tämmöinen lastenkotilapsi. Mä oon itse ollut lapsena tai teininä osastolla. Ja mä samaistuin siihen hirveästi. Ja sit se alkoi jossain kohtaa tehdä niin kuin true crime-videoita. Että se vähän niin kuin siirtyi siihen, että se kommentoi niitä entisen rikollisen näkökulmasta. Ja sitten mietin, niin kun mulla kävi ihan, mä olin joulua viettämässä täällä ja mulla oli ollut se identiteettikriisi-video. Ja mä olin silleen, niin kun, että mä haluaisin olla Suomen Christina Randall. Ja sitten mä tein mun ekan true crime-video vaan silleen, että mä menin istuun mun vanhempien vierashuoneen sängylle. Ja kerroin vaan sen tarinan vähän niin kuin silleen juttuna, silleen, niin kun, että tiedättekö, että tämmöinen on tapahtunut, että on ihan hirveetä. Ja sitten se vaan jotenkin räjähti siitä, että ihmiset oli, että tee lisää näitä. Sille tolleen se vaan niin jotenkin levähti käsiin ja sitten mä olin vaan yhtäkkiä, että apua, että pitää varoa mitä toivoo, koska niin mulla jotenkin kaikki toi, että on paljon seuraajia. Mä olin silleen, että miksi ihmiset tavallaan haluaa tätä, koska siis tässä on paljon hyviä puolia. Mä, niin kuin mä sanoin sullekin eilen jotenkin, että mä oon varmaan ainut ihminen maailmassa, jolle some on tehnyt hyvää. Aina puhutaan, että some jotenkin vaikuttaa itsetuntoon huonosti. Mulla, se on niin kuin, mulla on tullut fiilis, että mä voinkin tehdä jotakin. Niin kuin, että ihmiset, kun ne laittaa niin kuin henkilökohtaista viestiä, että kiitos, että jotenkin ja puhut näistä aiheista ja tälleensä. Niin joo. En muista, mistä mä lähdin, mutta joo. Niin siis siitä, että kuinka kauan sä oot kiinnostunut ja mikä sai sut alun perin kiinnostumaan, mutta tässä oli aika tyhjentävä vastaus. Mulle itselleni, mä muistan tosi hyvin lapsena, kun mä oon meillä on ollut iso kirjahylly ja sit mä oon sieltä aina selaillut kaikennäköisiä kirjoja. Ja mä löysin sieltä vanhan lääkärikirjan, missä oli sitten niin kun mielenterveyshäiriöistä kertova osuus ja siellä oli muun muassa skitsofreniasta ja mä olin ihan, luin sitä ihan silleen, että mitä, että voiko oikeasti olla, että ihmisen mieli voi mennä tällä tavalla, ja sitten, niin kuin, ja tämä on siis ollut alle 10-vuotiaana, tosi hyvä, ja siitä sitten innostuin, ja se niin kuin on jäänyt tuonne takaraivoon muhimaan, että ihmismieli kiinnostaa tosi paljon, ja lukiossa tosiaan olen niin kuin kirjoittanut pitkän psykan, ja ollut kiinnostunut näistä asioista, mutta sitten tietenkin tälle yhteiskunnan painostamana mennyt opiskelemaan kaupallista aihetta, ja mennyt töihin sijoitusyhtiöön, ja se työhän ei siis sopinut mulle, joten siinä loppuvaiheessa, kun mä olin aivan kyllästynyt, niin mä googlettelin työajalla unresolved mysteries ja tälleen, koska mä yritin viihdyttää itseäni. Mä voin kertoa, että nyt tästä niin kauan aikaa. Mutta sit mä löysin kaikki nämä Ted Bundyt ja kaikki muut ja sitten se niin kuin lähti siitä. Mä oon aina ollut kiinnostunut ja kuunnellut ja katsonut YouTubea ja sit tosiaan myöhemmin tuli nämä podcastit. YouTube taisi olla ensin ainakin jenkkipuolella, jotka teki true crimea. Ja sitten mä muutin tänne Losiin ja mä päätin silloin just ennen kuin mä muutin, että hei mä avaan niin kuin YouTube-kanavan ja pidän tällaista vähän niin kuin matkapäiväkirjaa tai tätä muuttopäiväkirjaa YouTubessa ja näytän vähän paikkoja, kerron ihmisille, että mitä kaikkea Losissa voi tehdä. No, sitten tuli pandemia ja tällähän ei voinut tehdä mitään, jopa rannat meni kiinni, eli siis mitään ei voinut tehdä. Niin sit mä olin silleen, että kuitenkin kiinnostus videoiden tekemiseen pysyi, mutta niin kuin aiheita ei oikein, mä en enää voinut kulkea tuolla kuvaamassa ja tekemässä ja kaikkea. Yeah. Sitten mä tein pari justiinsa true crime-videoa, koska silloin justiinsa Golden State Killer jäi kiinni, ja mä olin silleen, että hei, tästä olisi ihan niin kuin kiva
ajankohtainen aihe täältä niin kuin Kaliforniasta, että mä teen tästä videon, ja mä tein sen ja Edmund Kemperin, ja mä laitoin ne sekä Instagramiin että YouTubeen. Ja sitten mulla oli Instagramissa silloin enemmän seuraajia, niin tietenkin silloin siellä mä sain niin kuin enemmän siihen engagementtia, ja sitten mä tein vaan niin kuin Instagramiin sen jälkeen pitkään, mutta sitten niin kuin joku puoli vuotta sen jälkeen ne mun vanhat YouTube-videot, tai jopa vuosi sen jälkeen, niin ne niin kuin lähti trendaamaan, että hei, teen lisää. Ja sitten mä lähdin laittamaan niitä Instagram-videoita YouTubeen, ja sen takia mulla on monta pystyvideota, ja sitten loppu on historiaa, että tässä sitä nyt ollaan YouTubessa tekemässä. Joo, silleen vähän niin kuin puolivahingossa, miten mullakin, kun mä en tajunnut, että tälle on niin kova kysyntä. Koska mulla oli myös semmoinen, että ne, vähän niin kuin, mutta just se semmoinen representaatio itsellekin, että, no, että jos toi pystyy, jolla on tosi samanlainen tausta kuin mulla tekemään tätä, niin miksi mä vois. Ja vielä entistä enemmän silleen, niin kuin, että kun tietää vähän niin kuin sieltä maailman sisältä, tietää sen ihmistyypin, mekin puhuttiin eilen näistä ihmistyypeistä, että keitä tietää tuolta päihden maailmasta ja muualta, niin ne on pitkälti niitä samoja, mitkä tekee sitten tuolta. Mutta oli jännä just toi Golden State Killer. Mä muistan, kun mä luin sitä lehdestä kanssa. Mä olin sattumoisin silloin osastolla sairaalassa. Ja mä luin siitä. Ja mä olin silleen, stop the press. Niin kun, tajuatteko te, mitä on tapahtunut? Ja kun se jäi vähän niiden koronauutisten niin kun, varjoon. Ja mä olin vaan silleen, niin kun, että Golden State Killer on jäänyt kiinni. Ja sitten kaikki on vaan siellä, kuka se on? Ja sitten mä olin silleen, niin kun, että vittu. Mutta joo, siis niinku... Joo, siis jännä niin kuin kuulla, että se lähti. Joo, meilläkin on aika samantyylinen tausta, just kiinnostunut ihmismielestä ja näin, että ei ihme. Ja sitten mäkin olen opiskellut mediaa, sä oot niin kuin opiskellut medianomit, että meillä on tosi samanlainen tausta, niin eipä ihme, että me tehdään täysin samaa asiaa tällä hetkellä. Että mulla oli kamera, mä en ole käyttänyt tuota kameraa oikein mihinkään. Mä en oikein niin kuin järkkärillä osaa tai tykkää kuvata. Jos mennään kaverin kanssa jonnekin kuvaamaan, niin sitten, mutta mä tykkään enemmän just editoida. Että editoiminen on mulle se, mä rakastan luoda niin sen tarinan. Niin tai siis takaisin sinne kouluun, mä aloitan sen nyt ehkä syksyllä uudelleen, niin sitten... Niin kuin... No toivotaan parasta, ja tosiaan tuossa äsken, kun keskusteltiin tuosta Golden State Killeristä, niin mikä sulla on kaikista mieleenpainuvin keissi, niin kun, mikä sulla on jäänyt kaikista parhaiten mieleen, ja huuda, koska täällä ihmiset edelleenkin sanoo, että ääni ei kuulu, niin tuu vaan tähän puhumaan. Niin, jotkut sanoo, että nyt kuuluu. Mm. Joo, no mutta se niin kuin jotenkin aaltoilee. Kannattaa myös laittaa niin kuin omasta niin kuin laitteesta mahdollisimman kovalle. Mä en tiedä, kun mulla se ottaa se tuolla niin alhaalta, en mä tiedä, mistä se ottaa sen. Ja sitten kun mä koitan laittaa sitä isommalle täältä, niin siinä näkyy vaan niin tuo puhelimen ääni. Ja mulla on semmoinen fiilis, että mä en uskalla alkaa räppilään sitä hirveän. Joo. Mutta siis mielenpainuvin keissi on se, mistä mä tein sen ekan videon. Ja se on tää Paris Bennett. Ja mä oon mennyt tehdä sitä uusinta videoa mun kanavalle. Mä näin semmoisen dokumentin kuin The Family I Had, ja se on kertoo Paris Bennettin medianimi on A True Psychopath, koska se on niin sanottu täyspsykopaatti tai niinku primääripsykopaatti, joku tämmönen, niinku, että mä en vitti mennä niinku hirveän, mulla pitäisi olla nyt tässä lähteet, että mikä oli mikäkin, mutta mun muistaakseni primääripsykopaatilla meinataan sellaista ihmistä, että sulla on se harvinainen se aivoneurodiversiteetti, näin. Ja Paris Bennett tosiaankin murhasi 4-vuotiaan pikkusiskonsa, kun sen äiti oli töissä ja niillä oli lapsenvahti. Ja siitä on semmoinen dokumentti kuin The Family I Had, ja mä näin sen, ja mä olin niin kuin, että toi on kaikkein karmivin skenaario, että sä menetät sun kummatkin lapset samana päivänä, mitä niin kuin sadistisimmalla tavalla. Että toinen on puukotettu kuoliaaksi, se teki aivan sadistisia asioita sille, se jotain tunnin pelasi jotain peliä ja soitteli sen kavereille ja se vauva on siellä niin kuin näin. Mä teen sitä sitten uusinta videon tai tälleensä, mutta ja se on tosi mielenkiintoinen tarina, koska se sen isoäiti, hän oli murhannut sen niin kuin isoisän tai jotakin ja sitten se oli sanonut jotakin, että mä manipuloin. Että mä osaan manipuloida ihmisiä yhtä hyvin kuin mä manipuloin juria.
siis tämä Paris Benetin isoäiti. Ja sitten sen äiti oli nuorena koukuttunut tosi nuorena jo huumeisiin ja tälleen ja näin. Et se on tosi outo tarina. Se on tosi paljon semmoista, niin kuin, että onko psykopatia periytyvää. Ja sitä on haastateltu monet, jos googlettaa, että jotkut pelottavimmat true crime-haastattelut, niin siellä tulee heti ekana Paris Benetin se haastattelu, kun se nauraa vaan siinä repeilee jotain, kun se kertoo siitä. Sillä ei ole empatiakykyä sillä ihmisellä. Mutta siis se on mulle niin kuin karmivin skenaario just toi, että toinen lapsi on kuollut ja toinen lähtee loppujääkseen vankilaan tai death rowhun. Silleen, niin kuin, että sä menetät kummatkin ja niin kuin tolleen silmänräpäyksessä, sä oot vaan töissä, poliisit tulee hakeen sua. Ja nehän oli epäilystä äitiä ekana, että se äiti on niin kuin jotenkin tämmönen, vaikka se oli ihan kunnollinen äiti. Ja se jotenkin niin kuin puhutteli mua, että mun on pakko niin kuin kertoa tästä niin kuin näille tyypeille, keitä mun kanavalla oli silloin ja siitä se jotenkin sitten lähti. Mm. Joo, toi on tosi mielenkiintoinen just toi, että onko se psykopatia periytyvää, ja kun usein niin kun ollaan käsitelty näitä aiheita, niin monilla toistuu sarjamurhaajilla esimerkiksi se sama, että ikään kuin tuntuu, että heillä on jo joku persoonallisuushäiriö siellä taustalla, mutta sitten tapahtuu jotain, se voi olla fyysinen trauma etuotsalohkoon, tai sitten todella, todella traumaattinen ja pahoinpidelty lapsuus, mikä aiheuttaa särön mieleen, ja sitten se niin kuin siitä lähtee. Ja se on niin kuin tätä kaavaa. Musta tuntuu, että tämän takia ihmiset on niin kiinnostunut true crimeista, ja etenkin naiset, koska niin kuin tutkimusten mukaan suurin osa true crime-kuluttajista on naisia, niin se niin kuin kaava, mitä me opiskellaan, millaisia ihmisiä meidän pitää varoa, koska fakta on se, että miehet murhaa enemmän kuin naiset, ja usein naisia murhataan enemmän kuin miehiä niin kuin tässä true crime-skenaariossa. Mulle sanoi tosta joku kommentoja joskus, kun mä vissiin kommenteissa tai sitten niin videolla ihmettelin sitä, että se on jännä, että true crime-skene on tosi naisvoittainen, niin joku sanoi, että sitä oltaisiin jotenkin niin tutkittu tai että se spekulaatio olisi se, että kun naiset samaistuu uhriin enemmän. Ja mä oon ehkä itse huomannut sen kanssa, että pojat ja nuoret miehet mun kanavalla, no siis hauska juttuhan on se, että mun kanavaa, ne jotka moikkaa mua, niin ne on ehkä vähän niin kuin miehistä, ne on vähän vanhempia. Ja sitten taas nuoret tytöt ja pojat, ne haluaa semmoisen nopean niin kuin jännitystarinan, että mitä siinä tapahtuu. Mutta niillä ei ole tavallaan aikaa niin kuin jotenkin empatiseerata tai silleen. Tai niin kuin, että ne on niin pitkiä ne tarinat, että se vaatii sen, että sä koet sitä empatiaa, että sua kiinnostaa se lopputulema. Eikä se ole vaan semmoinen, että tämmöistä hirveätä on tapahtunut. Sekin on oma true crime-tyylinsä, vähän niin kuin joku tämä Mr. Balen, tiedätkö sä? Tiedän. Tosi nopeita. Että sekin on semmoinen oma tyylinsä ja näin. Mutta sitten yleensä naiset kertoo semmoisia vähän pitempiä. Ja joku sanoi, että siinä on just se, että kun sä tai että se vaatii empatiaa sitä uhria kohtaan. Mutta sitten niin kuin mä oon miettinyt sitäkin, että niin kuin eihän esim. Jeffrey Dahmerille, ei sitä kiinnostanut, oliko se hetero vai niin kuin homo. Sehän vaan maalitti ketä tahansa miehiä tai pikkupoikia, että se tavallaan koskee myös poikia. Mutta sitten niin kuin, sitä ei ehkä tule ajatelleeksi niin paljon. Ja siis fakta on se, että useimmat on naisia murheista. Joo. Ja tuossa tuli hyvä vinkki, joku sanoi, että jos laittaa kuulokkeet korviin, niin kuuluu molempien ääni tasaisemmin. Että jos ei vielä ole kuulokkeita korvissa, ottakaa ne pois sieltä nenästä, kuten tuossa tuli myös vinkki, ja laittakaa ne korviin. Mutta toi, että puhutaan tuosta, että miten niin kun naiset selvästi samaistuu uhriin ja kokee sitä, niin tämän takia mä luulen, että mun mieleenpainuvin keissi on ollut Ted Bundy, koska itse menneisyyden haamuihin kuuluu näitä, tai narsisti. Ja mä niin kuin sitä kautta, kun mä oon tutkinut sitä Ted Bundya, mä oon saanut enemmän validaatiota omalle kokemukselleni, että hei, se ei ollut mun vika, ja se mitä mulle tapahtui, niin on täysin ton narsistisen henkilön tämmönen kaava, mitä muutkin narsistiset henkilöt toteuttaa sitä samaa kaavaa, sitä manipulaatiota, sitä ihmismielen pikkuhiljaa askel askeleelta tuhoamista, niin tämän takia musta tuntuu, että toi Ted Bundy on jotenkin ollut mulle, koska hän on niin kuin oksettavin ihminen, mitä mä tiedän. On paljon muitakin oksettavia, mutta jotenkin Ted Bundy muistuttaa mua jostakusta, joka saa mun karvat pystyyn.
Me puhuttiin tästä eilen. Joku sanoi, että jos mä tuun lähemmäs, niin mun ääni kuuluu paremmin. No, tälleen. Joo. Siis tuota, joo, siis mua ällötti se Netflixin sarja. Mähän sanoin tästä eilen, että Ted Bundyssa oli jotain spesiaalia. Ei ollut. Se oli narsisti ja sovinisti. That's it. Ja mulla on teoria Ted Bundysta, että se halusi niinku näyttää sen taidot siellä oikeussalissa, koska sehän oli oikeus, se haki niinku sillä olisi voinut olla hyvä elämä. Niinku että sä pääset oikeus niinku lukeen oikeustieteitä. Mutta se ei niinku riittänyt sille. Se halusi jotenkin olla vielä parempi kuin muut. Tulee vähän mieleen tää Norjan Anders Behring. Et niinku katsokaa kaikki mua, ja sä saat sen pienen hetken, mutta kattokaapa se niinku haastattelu Ted Bundysta, kun se on ollut Death Rowssa vähän ennen kuin se on menossa myrkkypiikille. Se on niin silleen niinku nuutuneen oloinen se äijä. Siitä on ihan niinku lähtenyt se semmonen joku tietyntyyppinen narsismi pois. Se syytti jotain niinku sadistista pornoa ja blablabla. Mutta niinku, tuo on tosi ymmärrettävää, siis mä oon kanssa aina mieltänyt. Sen takia mulle niinku varmaan Ted Bundy on niin tylsä tyyppi sitten taas, koska se on just se tylsä narsisti, mikä ei kiinnosta mua jotenkin yhtään. Mutta mä niinku samaistun tohon, että kun niinku löytää sen, että hetkinen, että mä en oo niinku ainut. Tai niinku, että toi on just se sama, että se on tehnyt just samaa, mitä niinku se teki mulle. Tai tälleen. Me puhuttiin tästä eilen. Joo. Ja tota, mikä tota noin sun mielestä on niinku kivointa ja sitten vastaan hankalinta tässä true crime sisällön tuottamisessa? Helpointa ja hankalinta. Varmaan tää ääni. Joo, siis ihmiset sanoo, että se jotenkin niinku välillä kuuluu paremmin ja välillä huonommin. Siis kun mulla on meillä on eri puhelimet, sen takia meillä on myös tosi eri äänenlaadut, ja musta tuntuu, että tää niinku live yrittää tasoittaa niitä jotenkin. Joku laitoi tolle, että Bundy oli aikansa incel. Tavallaan oli joo, tai ehkä enemmänkin. No en mä tiedä, oliko se, no niin, miten, mutta incel, no joo, ei me mennä siihen, koska se on. Mutta siis tavallaan niin se, mitä jotkut kouluhyökkäjät esim. Tekee, niin ne haluaa sen hetken niin julkisuudessa. Ja ne ei ymmärrä sitä, että sitten se joudut sinne vankilaan. Ja ainakin mitä mä oon kuullut, että mitä siitä Suomen jos nyt vähän reagoidaan näihin kommentteihinkin, niin mitä siitä Suomen, se mikä tappoi sen vaihto-oppilaan sillä katanalla, niin se on kuulemma kaikkien nyrkkeilysäkki ollut sillä vankilassa. Mutta siis, mikä on vaikeinta mulle tässä niinku true crime, oliko se, että tässä niinku sisällön tuottamisessa vai tässä tekemisessä? Varmaan tässä, niinku, no miksei molemmissa? Joo. Siis mulle kaikkein vaikeinta on olla kameran edessä. Siis mulle, mä niin välttelen sitä, mä rakastan tehdä taustatutkimusta ja sen käsikirjoituksen, mutta sitten kun on se päivä, kun mun pitäisi kuvata, niin mä lykkään sitä ja lykkään sitä ja lykkään sitä. Sen takia ei tule videoita, koska mua jännittää niin paljon olla kameran edessä. Sitä ei ehkä uskoisi, koska ihmiset niin ajattelee ehkä, että mä oon niin jotenkin, en mä tiedä. Musta mä aina änkytän tosi paljon niillä videoilla ja mä koko ajan nyin itseään ja oon silleen tälleen näin. Ja se kertoo hermostuneisuudesta, että sä oot koko ajan tälleen. Olen katsonut paljon kehonkielianalyysivideoita. Ja sitten mulle yksi terapeutti sanoi, kun mä koko ajan tein tälleen, että toi on merkki siitä, tai että nuoret miehet tekee paljon silloin, kun ne on hermostuneita. Se kertoo hermostuneisuudesta. Niin mä huomaan itse aina, kun mä oon kameran edessä, kun mä teen true crime-videoita, että mä oon koko aika silleen niin jotenkin, ja sitten mä että älä heilu niin vitusti. Mutta sitten helpointa mulle on niin se taustatutkimus, mä rakastan sitä niin paljon. Ja mähän jätin tosi aikaisessa vaiheessa pois sen, niin kuin, että katsojat saa päättää aiheen, koska mä huomasin, että jos mua ei kiinnosta joku aihe, niin sitten isä tuli huomioon niistä videoista. Mä en jotenkin saanut kiinni siitä tarinasta, tai sitten se oli vaan niin tylsä mulle, että mä jotenkin vaan niin luin sen silleen tälleen näin, että joo, se, sitten tapahtui sitä ja ja mulla ei tullut semmoista tunteenpaloa siihen jotenkin. Ja sitten niin mun, ja siis edelleenkinhän mä valitten niin kommenteista, että ja tuolta Patreonista, että ketkä
tai niin kuin useimmat, mistä mä teen videota, on katsojien valitsemia. Mutta siinä pitää olla myös mulla itsellä se oma niin kuin kiinnostus. Elikkä joo, vaikeinta on olla kameran edessä ja kuvata, ja sit helpointa on tehdä se niin kuin taustatutkimus tai niin kuin jotenkin mennä siihen niin kuin maailmaan. Joo. Tuossa tuli kysymys. Ihania kommentteja muuten tuli, ihan sika ihanaa, miten ihmiset kommentoivat kauniisti, ja kiitos siitä oikeasti. Se on ihanaa saada tosi paljon positiivisia kommentteja, koska mä itse koen, että on tullut jonkin verran sellainen negatiivista, ja se on niin kuin mulle ehkä se vaikein asia, koska mä rupean niin paljon epäilemään itseäni, ja mä koen sellaista tosi kovaa riittämättömyyden tunnetta, ja mä en oikein niin kuin mä yritän miellyttää kaikkia, ja siitä ei tule hyvää sisältöä, kun mä en enää ole oma itseni sen jälkeen, kun mulle tulee joku roolihahmo päälle, ja mä yritän niin kuin taistella sitä vastaan. Niin välillä tämä true crimein tekeminen, siis mä rakastan tehdä tätä videoiden tekeminen, mä tykkään olla kameran edessä, mä tykkään tehdä taustatutkimusta, kaikki nämä on mulle niin kuin parasta. Vaikeinta on niin kuin ihmisten se vastaanotto, jos sieltä tulee tosi paljon jotain negatiivista, ja sit mä yritän niin kuin kasvaa ja ymmärtää paremmin. Mäkin niissä mun ensimmäisissä videoissa, mulla on niin, niin typeriä kommentteja, siellä mua hävettää oikeasti tosi paljon, että nyt mä oon niin kuin oppinut tämän true crimein kautta ymmärtämään enemmän erilaisuutta ja ottanut opikseni ja pyrinkin niin kuin jatkossakin tekemään avoimemmin videoita, mutta sitten musta tuntuu, että sitten kun on ihmisiä, jotka on eri mieltä, saa olla, mutta se, niin kuin, se on aika aggressiivista netissä, että mä en välillä tiedä, että ymmärtääkö ihmiset, että mekin ollaan ihmisiä, ja että mekin niin kuin, että vaikka mä oon silleen, että nyt, antaa mennä toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos, kyllä mä jään silti rypemään siihen ja miettimään sitä, ja sit mä kulutan itseään, ja mä oon tosi väsynyt, ja mä en jaksa tehdä videoita, kun mua ahdistaa, ja mä siis kärsin ahdistuksesta, ja välillä mä en uskalla mennä uloskaan, ja kaikkea tähän liittyy, niin kun sit lähtee sellaiselle lumipalloefektille. Mutta tuossa tuli yksi kommentti, joka ei liittynyt tähän mitenkään, että onko mä pyöräkellarissa. Ei, kun tää on mun aviomiehen kaunis sisustus. Hän sisusti meidän makuuhuoneen pyörällä. Joo. Näkisitte, että mulla on kirjaimellisesti metrin päässä tommonen samanlainen, tai mulla on niin kuin trekki, maastopyörä tuossa. Niin kun on pakko ottaa sisälle. Jep. Joo. Ei, mutta siis jännä toiki, ja sitten kun me eilen puhuttiin siitä, että kun sä asut kuitenkin ulkomailla, että kukaan ei niin kuin hirveänä ehkä moikkaa sua vaikka kadulla tai tälleen. Mutta siis justiinsa tuo, että se, ja joku tubettaja vastaa, se oli tää tubettaja, mä en ehkä viitsi sano sen nimeä, mutta siis tubettaja, joka ei ole valkoihoinen Suomessa. Ja se sanoi silleen, niin kuin, että kun hän saa niin paljon sen siihen liittyvää paskaa, niin siitä tulee semmoinen fiilis, se kuvaili sitä jotenkin, että se ei ole niin kuin masennusta, mutta semmoinen vähän niin kuin just, että ei niin kuin halua tehdä tai että haluaa pitäytyä sitten, että no joo, että ei niin kuin, se on kirjaimellisesti kärpäinen tuossa. Oi sama. Kaikki nämä live niin kuin ongelmat. Ei, mutta siis niin kuin just, mä sain kiinni siitä, mitä se tarkoitti, niin kuin, että se ei ole niin kuin masennusta, mutta se on semmoista, niin kuin, että se menee silleen niin kuin jotenkin, että se vie sun niin kuin omaa, että jotenkin semmoista itsetuntoa pois, tai jotenkin tälleen. Mä joo. Jotenkin liusin sen, mitä se meinasi, että mä samaistun tuohon tosi hyvin, just alkaa niin kuin ahistaa. Joo. Eniten justiinsa siinä julkaisupäivänä, että no mitäköhän tästä nyt tulee. Mutta mä kyllä onneksi oon aina ylittänyt pelkoni, mutta kuinka kauan mä jaksan, niin mä toivon, että mä jaksan. Siis aivan ihania kommentteja mulla on tullut, että mä en mitenkään vähättele sitä, että se on tosi harmillista, että se yksi paskakommentti tavallaan vie arvoa 10 hyvältä kommentilta, vaikka se pitäisi olla toisinpäin. Me just puhuttiin tosta, tai mä sanoin tosta, että niin kuin yksi huono kommentti niin kuin voi pilata päivän, vaikka sä olisit saanut 100 hyvää kommenttia. Se on tosi jännä ilmiö. Ja sitten niin kuin, tavallaan se riippuu seuraajien määrässä tosi paljon. Että mulla ainakin yhdessä kohtaa oli, kun yhtäkkiä tuli tosi paljon seuraajia. Ja se on semmoinen tietty joku seuraajamäärä, milloin näkyy enemmän niitä negatiivisia. Et jossain kohtaa YouTube alkaa vissiin niin kuin, vähän niin kuin suitsimaan niitä pois. Koska mulla ei näy niitä enää niin paljon. Ja sitten mulla niin kuin, ja sä, sieltä voi laittaa myös, miten mä selitin sulle eilen, ja sitten voi käydä lukemassa niitä, me sanotaan dark sideiksi sitä.
me käydään aina välillä lukee sitä The Dark Side, ja sillä on tosi hyvää läppäivää. Joo, mulle kato riittää mun Instagram DM, kun siellä on näitä Sugar Daddy-ehdotuksia. Se on mun Dark Side. No mitä mieltä sä sit oot? Voiko niinku True Crimeilla tehdä jotain hyvää? Mä ainakin itse tuossa mainitsin, että mä oon kokenut henkilökohtaista kasvua True Crimein kautta ja koen itse, että niinku monet on, tai että True Crime-yhteisö tuntuu olevan hyvin avoimielinen ja ymmärtäväinen erilaisia ihmistarinoita kohtaan. Niin miten sä itse koet, että voiko True Crimeilla tehdä hyvää? Joo, voi, koska mullekin on tullut kommentteja ihan alusta asti tuli silleen. Mä muistan yhden kommentin tosi hyvin. Muistaakseni nuori nainen laittoi, että minulla on autismin kirjon häiriö, ja mulle on, se oli pitkä kommentti tai Insta DM, en muista, taisi olla kommentti, ihan julkinen kommentti, että mulla on autismin kirjon häiriö, ja mulle on ollut aina tosi vaikea ymmärtää empatiaa, niin, että missä menee jotenkin rajaa, tai että milloin kuuluisi näyttää empatiaa tai näin, ja se sanoi, että nämä videot, kun hän kuuntelee näin, niin hän pystyy niin loogisesti päättelemään, niin kuin, että miten, missä menee muiden ihmisten empatian ikään kuin semmoinen raja semmoinen kommenteissa. Tuo oli mun mielestä aivan sairaan siistiä. Mä olin niin kuin, että vau. Ja sitten mulla on tullut tosi niin kuin semmoisia kommentteja just, että sitten taas toisinpäin, niin kuin, että kaikki se paska, mitä tulee, niin muutamat kommentit on sellaisia, että tulee fiilis, että my job here is done. Niin kuin, että mä voisin kuolla onnellisena niin kuin ihan oikeasti. Niin kuin sellaisia jotain, että mä uskon, että sille ihmiselle on ok. Mutta niin kuin, yksi tyyppi laittoi mulle silleen, että joo, että hän käy solumyrkkyhoidoissa, siis syöpähoidoissa. Ja että ne matkat on jännittäviä, mutta ahistavia niin kuin sinne taksimatkat. Ja että hän kuulemma aina laittaa mun videoita tai True Crime-videoita pyöriin, että hän saa ajatukset jonnekin muualle, kaikkia tällaista. Ja sitten, mikä se oli se yksi, vähän samantyyppisiä. Yksi tyyppi sanoi, että hänellä on syömishäiriö ja hän saa ajatukset muualle kuin hän. Ja näin, että kyllä sillä voi tehdä. Ja sitten just toi, että niin kun oppii ymmärtää myös sitä, mä koitan aina myös vähän sen, me puhuttiin just eilen siitä, että vanhat videot, niissä on paljon semmoista, mitä ei sanoisi nykyään. Et on ollut liian ankara, mutta sitten mä nykyään koitan katsoa vähän sitä sen pahan ihmisen puolta myös, että, no, että mikä sillä oikeastaan oli. Koska mua kiinnostaa eniten se, että miksi, että mitä ja missä. Miksi näin kävi, miksi se ihminen toimitti tämmöisen asian. Joo, mä kiitän, koen, että on ollut niin kuin mahtavaa olla tavallaan ihan yksilö yksilölle, että kun monet on tullut just kertomaan heidän ongelmistaan ja me ollaan niin kuin käyty niitä läpi ja keskusteltu yksityisviestien puolella ja se on niin kuin mä itse koen, että mielenterveystyö ja kaikki tollainen on hyvin tärkeää, koska itsekin kärsin mielenterveyshäiriöistä, niin se, että sulla on niin kuin ihminen ihmiselle siinä, niin se on ollut tosi tärkeää, että mä itse koen niin kuin merkityksellisyyttä siitä, että pystyy olemaan siinä. Toki niin kuin, että meillä on niin kuin hirveän paljon ihmisiä, jotka haluaisi meidän kanssa keskustella, ja mulla niin kuin välillä jotkut viestit menee ohi sen takia, koska niitä tulee niin kuin tosi paljon, ja mä arvostan jokaista ja yritän aina vastaillakin niihin. Mutta sitten tosiaan, että kun on välillä tullut, että on yrittänyt niinku keskustella ja auttaa jotakuta, niin sitten sieltä on saattanut tulla, että sä oot avannut sen viestintäkanavan ja sitten toinen osapuoli onkin tavallaan käyttänyt sitä hyväksi, sieltä on tullut vähän kaiken näköistä. Ja sitten sua mietityttää, että uskallat sä blokkaa sitä, koska tällä henkilöllä ei selvästikään ole niinku aivokemiat kohdallaan ja että aiheutatko sä silloin jotain toiselle. Ja tämä on niinku tosi hieno raja, että missä kuljetaan. Mutta sitten tämä toinen puoli kans True Crimeissa, että miten se tekee hyvää, niin on mun mielestä ainakin täällä Jenkeissä on ollut näitä podcastajia, kirjailijoita, tubettajia, jotka on auttanut poliisia selvittämään selvittämättömiä rikoksia ja murhia, ja se on mun mielestä aivan uskomattoman hienoa, koska selvästi poliiseilla on aika huonot resurssit, täällä tapahtuu niin paljon, niin se, että tavalliset kansalaiset lähtee siihen. No toki siinäkin on niinku raja, että missä kohtaa se on ok ja missä kohtaa ei, koska tutkintaa ei saa häiritä. Mutta se, että jos sä teet omaa tutkintaa ja tuot uusia todisteita päivänvaloon poliiseille ennen kuin yleisölle, koska
jos niin kuin tämä tekijä sitten saa siitä vihiä, niin hän rupeaa sitten siinä muuttelemaan kaikkea. Mutta et tosi monet true crime-tubettajat, podcastajat ja kirjailijat on täällä niin kuin selvittänyt. Kristen Smart oli yksi podcastaja, selvitti sen, ja nyt tekijä on vankilassa. Ja sitten tämä Golden State Killer, niin sehän oli niin kuin yksi true crime-fani, vaan kirjoitti siitä kirjan, ja loppujen lopuksi tämä jäi sitten kiinni siitä. Et se on mun mielestä ehdottomasti yksi hyvä esimerkki. Joo, mä sanoin kanssa, tai eilen puhuttiin just tuosta Golden State Killeristä, että senhän sai niin kuin kiinni tavallaan lopulta. Tämmöinen nainen, joka oli true crime-fani, joka niin kuin kirjoitti Golden State Killeristä kirjan, ja se sanoi, että hänen viimeinen toive olisi nähdä, kun se jää kiinni. Hän ikävä kyllä ehkä vissiin kuolla ennen sitä. Joo. Sitä systeemiä, minkä se esitti siinä kirjassa, että jos käytettäisiin näitä DNA-pankkeja, niin sitä käytetään nykyään esimerkiksi Ruotsissa. Mä haluaisin sen Suomeen. Mä en tiedä, niin kuin, mä oon sanonut siitä mun tutuille, ketkä on laki-ihmisiä, niin kuin asianajajia ja näin, että miten me saataisiin Suomeen se niin kuin DNA-pankki-juttu. Se vaatii semmoisen tietyn lakimuutoksen. Ruotsissa otettiin se kanssa. Ja siellä on saatu 16 vuotta vanhoja tämmöisiä niin kuin rikoksia ratkottua sen takia. Niin mietitpä oikeasti, että se oli vaan niin kuin true crime-fani, niin kuin, joka halusi saada Golden State Killerin niin paljon kiinni vastuuseen sen teoista. Ja se sai sen. Mm. Että se on ihan käsittämätöntä. Ja nyt sitä käytetään ympäri maailman. Niin kuin siinä kirjassa, että hei, että jos DNA on. Joo, mulla on se kirja täällä itse asiassa, mutta tuossa justiinsa joku sanoi, että joo, toi on hyvä idea tehdä näistä niin kuin, tuoreista tapauksista videoita. On, mutta siinä on rajansa, että miten tuore se voi olla, koska me eilen keskusteltiin siitä, että jos ei ole tullut tuomiota, jos vasta käsitellään jotain, niin sä et voi mennä niin kuin julkisesti huutelemaan mitään, koska sä voit saada kunnianloukkaus syytteen. Mä sanoin sitä eilen, että syytön kunnes toisin todistetaan. Esim. Multa toivottiin sitä sellimurhaa, sit multa toivottiin jotain muutakin. On joskus toivottu, niin kun, että teet tästä. Mä en oikein voi tehdä siitä. Ja mä en muutenkaan oikein haluaisi mennä koskeen suomalaisiin keisseihin, etenkin jos ne on tietyn tyyppisiä, koska mä itse tiedän tuolta menneisyydestäni ja nykyisyydestänikin silleen, että millaisia ne ihmiset voi olla, että me ei Suomessa nähdä niitten, niin kuin, me ei nähdä välttämättä niitä. Noisin siinä sellimurhassa jokainen näki, että millainen se tyyppi oli. Haluatko sä semmoisen sun perään, niin kuin tavallaan, että jos sä teet sitä videoa ja näin, että sä et voi tietää tavallaan, mikä sen niin kuin, mielenterveyden niin kuin, tämä on. Tai silleen, että sen takia, ja sitten mä en myöskään halua vesittää kenenkään vapautumista. Mulla, niin kun, mulla on pyydetty muutamia semmosia tyyppejä, joista mä tiedän, että ne on antanut haastatteluja silleen. No esim. No mä oon siitä meinannut tehdä esim. Keissi kuin Mika Muranen, tää mikä Ysärillä ampuu niitä sen naapureita, vaan sillä oli se, mikä tää killing spree. Pari päivää muistaakseni kesti, että se alkoi jostain koirasta ja se oli aivan niin, niin stressaantunut, että se sitten vaan eskaloitu ja näin. Niin mä oon siitä meinannut tehdä ja se ihminen on nykyään vapaalla ja se on antanut haastatteluja etään, kun apuu sitä ja siitä on paljon aikaa ja näin. Niin ton tyyppisistä ehkä joo, mutta ja sitten niin vaikka sarjakuristajasta ehdottomasti, siitä mä olin silleen, että tästä mä haluan tehdä, koska mä haluan, että uudemmat sukupolvet tietää, että meillä on tämmöinen tyyppi meidän maassa, ja se tulee todennäköisesti pääsee vielä ulos. Mutta sitten semmoiset tosi tosi uudet keissit, niin niistä ei oikein voi tehdä, kun sä et tiedä niin kuin, ensinnäkään, että millaisia ne tyypit on. Ja sitten sä et tiedä, niin kuin, että ja syytön kunnes toisin todistetaan, jos se on ihan uusi juttu. Siitä voi tehdä semmoisen uutismaisen vähän niin kuin klipiin, mutta siitä ei voi tehdä sen tyyppistä tarinaa. Joo, just toi. Joo, just toi, kun tuolla joku just mainitsikin, että kyllähän niin kuin toimittajatkin voi tehdä, kyllä, mutta se on eri asia, koska toimittajat on tiedon välittäjiä, ja siinä ei oteta kantaa, kun sitten taas usein näissä meidän true crime-videoissa me niin kuin käsitellään
eri tavalla, ja meitä ei ehkä suojaa se ammattillisuus samalla tavalla kuin toimittajia. Joo, ja kyllähän toimittajatkin on vaarassa. Toimittajat saattaa tappaa uhkauksia tosi paljon, sitä ei vaan niin kuin näytetä. Ja poliisit saa tappaa uhkauksia, poliiseja käydään ihan yrittää murhaamassa, vanginvartijoita yrittää käydä niin kuin murhaamassa, siis tälleen näin. Niin sen takia mulla on suomalaisin keisseihin vähän, että pidättäydy niistä. Ymmärrän. Haluan jonkun maan rajan siihen, että mä voin spekuloida ja puhua siitä, koska jotakuta ihmistä voi haitata. Joku voi olla vaan silleen, että no, että tehkää vaan, puhukaa vaan musta netissä. Mutta sä et voi tietää. Joku voi olla, että sä teet ihan neutraalin videon, ihan semmoisen, niin kuin, että siinä vaan mainitaan faktat. Niin jollekin se voi olla triggeri, niin kuin, että mä meen ja teen tuolle jotain tai teen kunnianloukkauksen. Mua onneksi. Ihan niin kuin, että se saa tehdä sen, jos se haluaa. Tai niin. Mua onneksi suojaa tämä kieli. Kukaan ei onneksi ymmärrä suomea. Niin. Ja sitten sulla on hyvä, kun sulla on toi, että sähän voisit tehdä suomalaisista, koska sä oot siellä niin kuin turvassa silleen, niin kuin tuka ei päästä. Mutta niin. Joo. Ja sitten niin kuin, säkin teet aika sellaisista, en mä tiedä, niin kuin, Amerikassa se on erilainen se kulttuuri, koska on. Amerikassa ihmiset haluaa tietää, millä ne näyttää esimerkiksi tyypit. Et Suomessahan tyypit vetää niin kuin takkia tai huppua pään yli, mutta Amerikassa se on silleen, että niin kuin kaikki on julkista. Et siellä on erilainen kulttuuri. Mä oon vähän silläkin perustellut sitä, että miksi mä voin, tai miksi mä haluan tehdä amerikkalaisista keisseistä on se, että siellä se kulttuuri on se, että se on avoin. Joo, täällä usein terapioidaan näitä. Vielä ihan tästä tulevaisuudesta. Me ollaan jo 40 minuuttia juteltu, mutta mitä sä toivoisit niin kun tulevaisuudessa? Sä kerroit tuossa, että sä oot ehkä menossa opiskelemaan, mutta entäs niin kun sun kanavalle, kehitykselle ja miten sä saavuttaisit nämä sun toiveet? Siis mä haluaisin kanssa alkaa pitää podcastia. Ja mä just eilen sanoin siitä, että mä haluaisin, että se olisi semmoinen, että siellä olisi vieraita. Että voisi olla niin, että pitäisi podcastia, niin kuin, että olisi välillä, että ei ole vieraita, ja sitten välillä olisi vieraita. Ja mä en tiedä, tietääkö ihmiset semmoista kuin Anthony Padilla, jotka varmaan tietää. Mä ihailin sitä sen podcastia tosi paljon. Siellä on ollut nyt se viimeisin kausi vähän semmoinen kiltimpi. Mutta silloin oli yhteen väliin siellä kaikkia niin kuin ihmisiä, joilla on ollut tosi rankka elämä, tai ihmisiä, jotka on jotenkin erilaisia. Mä haaveilin tästä jo silloin, kun mä perustin ihan mun kanavan alkuaikoina, että mä haluaisin pitää podcastia, missä olisi vieraita, joilla on joku, jotka jollain tavalla, joilla on joku tarina kerrottavana, en mä tiedä. Sitä mä haaveilen, ja sitten ihan vaan, että sais tehtyä noita videoita, ja sen koulun käytyä ja mä haaveilen käsikirjoittamisesta. Mua kiinnosti se eniten tuossa koulussa ja niin kuin miten käsikirjoittaa näitä videoitakin, niin se on se mitä mä rakastan. Ehkä jotain sellaista tulevaisuudelta. Mahtavaa ja sitten varsinkin ihanaa, että sulla on jo tavallaan otettu joitain askelia sitä kohti. Sä oot niin kuin visualisoinut ja sun monet asiat on niin kuin konkreettisesti jo. Mä itse niin kuin, toivon tältä, niin kuin, että YouTube jatkuu ja mä nautin siitä mahdollisimman pitkään. Se on mulle tärkeää. Mun mielestä on ihanaa, että me ollaan rakennettu tosi positiivinen ja hyvä yhteisö. Nyt kun näitäkin kommentteja katsoo, niin on tosi paljon ihania kommentteja. Ja haluan tehdä monipuolisempaa sisältöä. Mulla on tulossa monipuolisempaa sisältöä tänä syksynä. Mutta homma, kasveja kämppää. Joo, mulla on kasveja, ne on tuolla toisessa huoneessa. Tää on mun makkari, ja mulla on täällä yksi kasvi puhdistamassa ilmaa. niin, toivoisin ehkä kans podcastia jossain vaiheessa, on miettinyt. Ja sitten haluaisin ehkä jossain vaiheessa jotain kirjanpoikasta, ja sit mua kiinnostaisi ihan tuottaa kokonainen ohjelma vaikka johonkin striimauspalveluun. Mutta katsotaan, tämä on niin kuin tällaisia. Mä itse koen, että siihen tarvii niin kuin taustajoukkoja. Ja Joo. Mä en itse koe, että kukaan on oikeasti niin kuin self-made, vaan kaikki saa apua jostain. On se sitten perhe, ystävät,
true crime-kollegat tuetaan toisiamme, ja se niin kuin, tämä auttaa. Me Arvin kanssa välillä Insta-DM:llä puretaan paljon asioita, teknisiä asioita, autetaan toisiamme, niin siitä on niin kuin, oikeasti tosi iso apu. On, koska tähän ei niin kuin, opeta kukaan, ja sitten tätä oppii pikkuhiljaa. Vasta nyt semmoinen yksi tyyppi laittoi mulle viestiä, niin kuin, että hän haluaisi perustaa True Crime-kanavan, että mitä ottaa huomioon, ja mä kirjoitin sen semmoisen hirveän raamatun niin kaikkea, että otat tämä ja tämä huomioon ja näin. Ja siis joo, mullakin niin kuin, mulla kiinnostaa kaikki niin kuin ohjelmat ja sitten tämmöiset, niin kuin, just se käsikirjoittaminen. Ja mulla on semmoinen pieni niin kuin toive, että mä haluaisin kokeilla näyttelemistä, ihan siis semmoisessa jossain miniroolissa, koska mä tiedän, kuinka vaikeaa se on, ja mä haluaisin niin kuin, näytellä joskus, tai niinku kokeilla, tiedätkö, näytellä jonkun sivurooli jossakin. Se on mun elämän bucket listillä, että mä haluan olla jossakin, en mä tiedä, pöljässä sivuroolissa jossain pätkässä. Jos mä ikinä tuotan jonkun ohjelman tai elokuvan, mä lupaan palkata sut sivurooliin, koska mä uskon, että sä olisit tosi hyvä. Ja sitten just joku mahdollisimman semmoinen komedia ja semmoinen huumorijuttu, koska mä tiedän, että mä tavallaan handlaisin. Mutta sitten se voisikin olla, että ei osaisi yhtään. Että se mua kiehtoo näyttelyssä se. Mm. Hassu, mulla on itse asiassa vähän samoja ajatuksia. Mä oon käynyt ilmaisutaiteen lukion, koska mä halusin näyttelijäksi yhdessä vaiheessa. Niin kyllähän sekin ajatus tuolla takaraivossa vähän kutkuttelee. Mutta hei! Joo. Ah, niin sano vaan. Ei, mutta että kun sulla on tosi hyvä niin kuin kameran edessä tavallaan, niin kuin, että sä osaat olla kameran edessä, että se vähän ehkä näkyy, että sä oot käynyt. Koska niin kuin, kyllä meilläkin oli niin kuin, korkeakoulussa just sitä, että miten niin kuin, puhutaan tälleen näin. Niin kuin, ja tietenkin, kun on tehnyt kokemusasiantuntijana töitä, niin handlaa tämmöiset, että pystyy. Niin kuin, joo, mä oon itse asiassa. Mä oon ollut siis, tää, kaikki ei välttämättä tiedä, mutta mä oon ollut isoissa mainoksissa Suomessa. Mä oon ollut Mäkkärin mainoksessa. Mä oon ollut Finnairin mainoksessa, mä oon ollut isoissa printtimainoksissa Prismassa, ja mun naama on nähty kyllä Suomessa, mutta kaikki ei välttämättä, ei mun nimeä ole tiedetty koskaan, mutta mä oon ollut tosi monissa isoissa mainoksissa. Sun pitää tehdä semmonen joku niin ekstra video vaikka jonnekin Patreoniin tai jonnekin, missä sä näytät ne ja käyt ne läpi ihan ehdottomasti. Joo. Mä olin unohtanut tän jo, ai niin. Sun pitää käydä ne läpi ja niin kuin näin. Mulla on ne itse asiassa, jos joku haluaa katsoa, niin mulla on ne Instagramissa mun highlightseihin tallennettuna, niin löytyy sieltä, että ei tarvi etsiä sen syvemmältä. Mutta joku kommentoi tuossa, että muistakaa, että Peter Franzén pääsi ruumiiksi CSI. Mun mielestä se on mahtava. Joo, ja siis mä oon aina miettinyt, että mä en pystyisi näyttelemään ruumista. Koska mä en pysty olla liikkumatta. Mä olisin heti silleen, niin kuin, jotenkin niin tekisin jotain. Saisit siellä. Joo, siis. Mä, ainut asia, kun mä oon monesti miettinyt, että miten nuo näyttelee noin hyvin ruumiita. Mä vasta katsoin jonkun elokuvankin, missä oli semmosia niin näyttelijöitä, että ne näytteli eläviä. Sitten ne oli yhtäkkiä ruumiita ja ne oli tälleen. Mä olin niin kuin, että mä en pystyis ikinä tuohon. Mä olisin heti silleen jotakin touhuaisin siellä. Mutta hei, me ollaan nyt, meillä on 10 minuuttia aikaa ennen kuin tunti tulee täyteen, niin otetaan tässä muutama kommentti, että jos teillä on jotain kysymyksiä, niin nyt vielä hetken aikaa voidaan vastailla niihin kommentteihin. Jos menee joku kommentti ohi, niin kysykää uudestaan, koska mä en osaa käyttää tätä. Mä oon ihan silleen, että uskallanko mä painaa? Mä en halua painaa mitään, koska sitten tää live menee kuitenkin pois ja sitten kaikki menee taas pilalle. As always. Goija-salkkareihin, niin todellakin. Mä haluan olla semmoinen joku. Me yhdessä välissä puhuttiin, että kun siinä oli se perhe, missä ne oli ne joku Sergei ja jotkut tämmöiset nää. Niin mä haluan akinikkiseksi akinikkisen paikalle. Silleen, että mä oon joku semmoinen pahis pädä. Eiku, mikä se oli se Eero, joka tuli sieltä? Sitten on aikaa, kun mä oon kattonut. Joo, ja sitten siellä oli se joku kaksoisveli, ja se oli joku psykopaatti. Mä haluan olla joku sellainen salkkareissa, joo. Eli sä haluat tavallaan olla true crime-hahmo fiktiivisessä ohjelmassa? Mä en ole varma, tai siis mulle kelpaisi tavallaan kaikki.
Mä uskon, että mä olisin ehkä jossain komedia-hahmossa parempi. Mutta sitten kyllä mä ehkä handlaisin sellaisen niin jonkun, koska on katsonut niin paljon kaikkia noita sekopäitä niin niiden haastatteluja, niin ehkä handlaisi sellaisen, mutta se vaatisi tosi paljon semmoista niin taustaa. Niin kuin, että katsoisi nimenomaan niitä ilmeitä ja tällaisia, mutta niitä on katsottu niin saamaristi, että kyllä mä ehkä osaisin. Mun mielestä meidän pitäisi yhdessä hakea salkkareihin. Onko teillä mitään true crime-tapausta, mistä haluaisi tehdä videon, mutta sitä ei löydy jotain? No, mulla ainakin on tullut sen, sitä toivotaan jatkuvasti, sitä Dnipropetrovskin Maniacs, sitä toivotaan jatkuvasti. Mutta kun siinä tulee aina luotettavien lähteiden tämä seinä vastaan, että kun ainut luotettava lähde on joku Chiilessä tehty 4D-dokumentilta näyttävä dokkari, se on kyllä aika pätevä, kun sen katsoo, niin kuin pätevä silleen, mutta kun se voi olla vaikka keksitty juttu. Tai siinä on aina se ongelma, että jos ei siitä ole oikeasti mitään vaikka BBC:llä, NRK:lla, Ylellä, tälleen niin kuin näin, eikä mitään oikeaa kirjoitettua juttua, niin siinä tulee se, niin kuin, ei mitään dokumentteja, ei mitään kirjoja, niin siinä tulee vähän se, että tämä on käytännössä sitten niin kuin semmoisen Reddit-juorun tasolla, tai sillä tavalla semmoisen legendan tasolla. Ja sitähän se vähän niin kuin oli, koska ne oli kuvannut se johonkin. Sitä on toivottu multa monesti, ja sitten mulla aina tulee sen kanssa se, että no kun tästä voisi tehdä semmoisen lyhyen, mutta kun ei oikein lähteitä. Joo. Se kysymys oli, että onko sulla joku tommonen, niin kuin, että sä... No, täällä on aika, kun mä teen Kaliforniasta, niin niistä kyllä niin kuin aika lailla löytyy. Sitten täällä on näitä, aina kun tulee joku tapaus, niin ihmiset haluaa tietää tosi paljon niin kuin tuoreista tapauksista, ja sitten mä yritän seuraa niitä, mutta vitsi, täällä tapahtuu niin kuin niin paljon, että mä välillä, niin kuin, että asiat hautautuu tänne. Että mä oon ihan silleen, että mä haluaisin seuraa, mitä tässä tapahtuu, ja sitten siitä ei enää uutisoida mitään, kun tulee uusi juttu, ja niitä tulee niin kuin tosi paljon. Se on mä oon itsekin huomannut, siis Florida ja Kalifornia, kun katsoo Jenkkien tätä Love and Crime Networkia, niin siellä on kyllä niinku Florida etenkin ja sitten Kalifornia, ne koko aika tulee jotain, että sarjamurhaaja on saatu kiinni, tuo ja tuo on saatu kiinni, oho, tämä perhesurmaaja, ja sä et oikein tiedä, niinku, että mistä, mihin tarttua tai tälleen. Joo. Mutta mä itse sitten yleensä otan vähän semmosia, niinku, että okei, että nyt on niinku, tuntuu, että ihmiset vähän isommin ehkä jotenkin kiinnittää tähän huomioon. Voi vaan kuvitella, että jos seuraa Kalifornian uutisia, niin siellä on koko ajan niin sekopoltsia meininkiä, että ei pysty niin edes valitteen sitä enää. Että... Joo, informaatiotulva. Joo. Mutta ehkä voisi, niin kun mä mietin tuonne Patreoniin, kun mä en ole saanut sinne niin paljon sisältöä, kun mä olisin halunnut, kun aika ei vaan riitä, niin ehkä mä voisin ruveta sitten kertoa suomeksi näitä ajankohtaisia uutisia siellä, lähinnä niin kun just uutisen lukumielessä. Mäkin olen tehnyt pari nytten sellaista videota kuvannut Patreoniin, ne ei ole vielä siellä, mutta kun on tullut niin kuin hypännyt silmille joku keissi, mikä on saanut itsellä ajatuksia tai nostanut ajatuksia, niin sitten on kuvannut semmoisen nopean uutiskeissin, että hei, tämmöinen juttu, ja sitten siellä voi liittää kuvaa silleen, niin kuin, että ei tarvitse pelätä, että lähtee joku kopioon tämmöisen meiningin. Itse asiassa tuli mieleen, tämä on nyt tämmöinen kulttuurijuttu, mitä mä oon oppinut täällä asuessa, mutta Florida on Amerikan sketsiohjelma. Tuolla just joku mainosti, että, tai sanoi, että sieltä tulee aina uutisia, että joku alaston mies soittaa ovikella. Se on aina Florida Man. Jos te googlaatte teidän oman syntymäpäivän Florida Man ja sitten teidän oma syntymäpäivä, niin te näette otsikon Florida Man, mitä se teki teidän syntymäpäivänä. Se on ihan peli täällä. Joo, mä oon kuullut tosta. Ja sitten niin kun, mä oon tehnyt Floridassa esim. Tää Ronnie O'Neill. Niin kun, siellä on tommosia niin kun, aivan sekoboltseja, niin kun, että miksi ne on aina jotenkin niin kun, aina niin yli hilseen.
jutut siellä. Ja sitten mä yhdessä kohtaa seurasin niin paljon kaikkia Florida-juttuja, että mä olin tunnistanut ne tuomaritkin silleen, että tää on tää kiva tuomari täällä korkeimmassa oikeudessa, niin kun, koska siellä tapahtuu niin paljon kaikkia kreisiä, mitä niin kiinnittää huomioon. Joo. Se on varmaan se, että kun se on sellainen, eikö se ole Amerikassa vähän sellainen paikka, mihin niin kun, ihmiset menee, etenkin yhteen väliin sitä pidettiin sellaisena, niin kun, Miami on Floridassa, eikö olekin? Joo. Että sinne menee niinku tämmöiset vanhukset silleen niinku jotenkin viettää eläkepäiviä. Ja sitten niinku oikeastaan se on aivan semmoinen jotenkin. Ja sitten kun esim. Vaikka tämä, mitä mä seuraan, tämä Christina Randall, en ole nyt seurannut hirveän tiiviisti, niin siinäkin on jotenkin semmoista floridalaista hulluutta. Sitä on vähän vaikea selittää. Niin on. Niin, elämä, niin kuin, miten se kertoo sen elämän, niin välillä on silleen, että mitä helvettiä, ja niin kuin kommenteissakin ihmiset on sieltä, mitä kaikkea sulla on tapahtunut. Niin kuin, se on jotenkin, en mä tiedä, se on paikka. Mikä Suomessa olisi vastaava? Varmaan Oulu tai Rovaniemi niin kuin heittämällä. Joku tuolla kysyy, että pelottaako teitä ikinä tai jääkö niin kuin traumoja, kun me tehdään näitä? Niin mun on kyllä pakko sanoa, että ei varsinaisesti traumoja, mutta mä koen, että mä oon niinku herkempi niinku katsomaan, mitä mun ympärillä tapahtuu, erityisesti täällä Losissa. Että tää niinku, mä koen itse, että mun semmoinen suomalainen naisen itsenäisyys koki aikamoisen kolauksen tänne muuttaessa, koska mä oon asunut Helsingissä, mä oon aina kokenut olloni turvalliseksi yöllä päivällä ihan sama milloin. Metrossa, bussissa, whatever, niin täällä mä en enää auringonlaskun jälkeen lähde yksin kävelylle. Jos mä oon kävelyllä päiväsaikaan ja mä näen tuolla jonkun sellaisen henkilön, mistä mä katon pitkältä, että joo, ton läheltä ei kannata kävellä. Ja niitä on muuten täällä todella paljon, valitettavasti. Niin kyllä mä niinku koen, että mä oon varovaisempi. Mä en tiedä, johtuuko se true crimeista vai johtuuko se tästä mun asuinpaikasta. Että tää on nyt vähän vaikea ehkä. Joo, koska monilla sattuu tuo myös Suomessa, kun lukee paljon näitä juttuja. Että sit pelkää koko ajan, niin kuin tiedätkö, että joku tulee tai tälleen. Mutta kyllä se on varmaan myös kulttuuriero. Mä uskon, että se on myös kulttuuriero. Koska, joo. Ja sitten mulla esim. Oulussa oli toisille, niin kuin, että mä en enää lauantaina 6 jälkeen lähde niin kuin, ulos. Vaikkoihin ainakaan. Niin kuin, että se on kaosta itse keihiössä niin jossakin toppilassa 6 jälkeen. Niin kuin, lauantai-iltana ei. No. Joo. Kyllä sitä on niin kuin, täälläkin, mutta siis silleen, että se oli ennen true crime tätä juttua ja silleen, että kyllä mä uskon, että se on varmaan vähän kumpaakin. Mulla ei ehkä silleen, kyllä mä välillä mietin niin kuin kaikkia näitä joukkopuukotuksia tai niin kuin tämmöisiä, niin kuin esim. Turun puukottaja on tosi ahistavaa, sitä toivotaan multa tosi paljon. Se on niin kuin kaikkien pahin skenaario, mitä voi tapahtua, että joku vaan on, niin kuin joku sekoaa ja alkaa riehua, niin sellaisissa mä ehkä vähän jotenkin vaikuttanut, että jos kuulee vaikka jonkun kovan äänen, niin että on paikassa, missä on paljon ihmisiä ja tulee joku kova ääni, niin heti on silleen, niin kuin, että miten mä suojaudun tai tälleen, ja sitten että se oli vaan, että joku kaatui liikennemerkki tai tälleen, ja se teki sen, niin kuin, että joo, ehkä vähän, mutta en mä huomaa silleen, että se olisi vaikuttanut. Niin joo. No joo, mulla niinku joku kysyi, että eikö Losissa voisi siis käydä illalla kävelyllä. Mä käyn siis mun miehen kanssa. Eilen käytiin katsomassa, kun täällä oli Blue Supermoon, eli siis sininen superkuu. Niin ja sitten kun oli mun synttärit ja kaikkea, kiitos muuten kaikille onnitteluista, mä just sen lueskelen tuossa niitä. Niin sitten mä olin silleen, sininen superkuu ja synttärit. Joo, onnea BTV, mä en sitä junnut samassa. Kiitos, ei se mitään. Tämä nyt on 33. Mä itsekin olin unohtanut sen, kun mä sanoin sulle eilen, että ei mulle kukaan soittele. Niin mä unohdin, että mulla on synttärit. Niin. Ah, jep.
Mutta hei, olisiko näihin kuviin ja tunnelmiin hyvä lopetella? Me tässä nyt ollaan tunti jauhettu, mikä on ihan mahtavaa. Tätä olisi voinut jatkaa vaikka kuinka pitkään, mutta mulla alkaa tässä päivä ja mun on pakko ruveta tekemään asioita ja vaihtamaan yöpaita pois päältä. Niin, kiitos ihan sikana Arvi, että sä tulit tänne vieraaksi ja kiitos kaikille ihanille kommenteille myös. Se on ihan mahtavaa, että te olette noin mahtava yhteisö. Tosi kivoja, mäkin olen lukenut tässä ja sitten me oltiin puhuttu Pinjan kanssa, että me tehtäisiin mun ehkä kanavalle tai Patreoniin semmoinen kommentointi yhdestä keissistä, koska mä oon tämän koko päivän tehnyt kässäriä siitä tietystä keissistä, mistä me eilen puhuttiin, niin mä kuvaan sen varmaan huomenna nopeasti ja se tulisi ehkä sitten ensi viikolle, niin me voitaisiin tehdä sitten ehkä tämmöinen samantyyppinen mun kanavalle tai Patreoniin, missä me sitten kommentoidaan sitä keissiä tälleen. Mikä siinä sitten niin olisi tai näin. Käydään läpi sitä. Ehkä tämmöistä oli vähän niin puhe. Katsotaan sitten, että miten jaksaa ja näin. To be announced, toisin sanoen. Joo, jep. Joo, ei, mutta oli kivaa ja hyvää syntymäpäivää. Ja kiitos tosi paljon kivoista kommenteista. On tullut kyllä tosi kivoja ja hyviä. Koittanut lukea. Niin kuin. Ja sori, että ääni kuului tosiaan huono. Siis se, tämä on tosiaan ensimmäinen live, minkä mä oon tehnyt tällä puhelimella. Joo, mutta hei, nyt jatketaan ja muistakaa käydä katsomaan molempia meidän videoita. Mulla tulee taas ensi keskiviikkona video, yritän sanoa sille Patreoniinkin nyt enemmän. Sinnehän tuli siis Patreoniin eilen video, jos ette ole käynyt vielä katsomassa. Ja meillä on tosiaan tulossa yhteislive jossain vaiheessa taas. Joo. Ja sitten mulla tulee varmaan ensi viikolla, mä koitan tiivistää, että saisin ensi viikolle vaikkapa tiistaille sen ja sitten mulla on Patreon. Siellä voi katsoa mun vanhoja videoita ja siellä on tämmösiä joitain, vähän niin kuin story tai tyyppisiä höpöttelyjä. Niin, joo. Noniin, mutta hei, ihanaa iltaa sinne kaikille. Joo, kiitos. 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 Kiitos, nähdään taas. Noniin. Moi moi.